Tämä on Japan Stuff part 3. Mä voin olla väärässä. Mut anyways, tää on Japan Stuff. Ja mä oon Iida ja tänään me puhutaan ruoasta. Japanilainen ruokakulttuuri. No, mä en tiedä, se on vähän monimutkainen kompleksi. Me voitaisiin aloittaa vaikka niin kuin ruokaa, tavoista ja tällaisista ennen kuin aletaan puhumaan itse ruoasta. Jos oot nälkäinen, niin sori. Totta kai me syön puikoilla. Mulla ei missään vaiheessa ole ollut mitään ongelmaa puikoilla syömisessä. Et nyt se tuntuu tosi... Itse asiassa musta välillä tuntuu, että niin kun puikoilla syöminen on paljon helpompaa kuin et söis haarukalla. Mä en tiedä, onko musta tullut jo niin hyvä vai mistä se johtuu, mutta musta vaan tuntuu, että puikoilla on helpompi syödä asioita kuin haarukalla. Joo, ja sit aina kun syö, niin aloitetaan ruokailu. Itadakimasu tarkoittaa niinku kiitos ruoasta, ja myös ruokailun jälkeen sanotaan niinku kiitos ruoasta, mutta se on niinku gochousousama deshita. Et se on niinku eri, mutta se käytännössä tarkoittaa mun mielestä samaa juttua. Mä en ole ihan täysin varma. Et kiittää vaan 2 kertaa. Ja niin kun sä syöt, niin sulla pitäisi olla niin kun käsi niin kun sen pöydän, tää on niin kun pöydän reuna, niin käsi pitäisi olla niin kun pöydän päällä, niin kun vasen käsi koko ajan. Ja monesti niin kun vasemmassa pidetään niin kun riisikulhoa tai jotain tällaista. Ja siis japanilaisilla ne käyttää ihan hirveästi erilaisia niin kun astioita, koska on kaiken maailman soosseja ja riisiä ja niin kun hirveästi eri astioita kaikelle. Niin aina sulla on jotain, mitä sä teet sillä toisellakin kädellä. Okei, sit varmaan itse ruokaan. Ja kuten mä sanoin, no riisiä on käytännössä joka aterialla. Ainakin vähän, yleensä, kyllä. Mut se ei mua haittaa, tää riisi täällä on tosi hyvää. Ja niin, riisi sopii kaiken kanssa. Et ihan sama mitä sä syöt, niin riisi sopii sen kanssa käytännössä, joten se ei haittaa mua ollenkaan. Mutta totta kai täällä riisissä, kun se on valkoista riisiä, niin eihän siinä nyt hirveästi ravintoarvoa ole, mutta eipä nyt aleta nyt olemaan terveellisiä. Ei tässä vaiheessa elämää. Ja sitten, tämänkin mainitsin jo, että hirveästi kaikenlaisia erilaisia soosseja. Ja mä en itse hirveästi, no nyt mä oon alkanut pikkuhiljaa enemmän käyttämään, mutta siltikin tosi vähän. Mut kun näillä on ihan hirveästi erilaisia, niin kuin salaattia ei voi esim. Syödä niin kuin pelkkänä salaattina. Et siihen aina pitää tunkea jotain soossia ja sit mä oon vaan silleen, se peittää sen niin kuin salaatin maun ja sit se ei niin kuin ole mitenkään loogista. Ja kaiken maailman muitakin soosseja ja monia on sellaisia, mistä mä en tykkää. Ja sitten kun ne on, esimerkiksi jos ostaa valmiina jotain, niin sitten kun siinä on jotain soossia siinä jo valmiiksi, se voisi olla muuten tosi hyvä se ruoka, mutta kun mä en tykkää sitä soossista, on tosi ärsyttävää. Se on monesti, mä en tiedä miksi, mutta monesti se on vähän makeeta. Tai siis niinku nämä mausteet täällä on muutenkin tosi outoja, kun siis mä järkytyin tosi pahasti, kun mä söin nuudeleita. Ja niissä oli jotain maustetta, mitä me käytetään niinku kekseissä. Ja se maistui ihan hirveältä. Mä en niinku pystynyt syömään sitä, koska se vaan ei niinku, mun makunystyrät ei vaan hyväksynyt sitä, että siinä oli jotain sellaista, mikä maistuu kekseiltä. Ja se oli nuudelia, mitä mä söin. Ja muutenkin, nää on niinku, jostain syystä esim. Liha saattaa maustaa silleen, että siitä tulee makeeta lihaa. Ja sekin mulla oli ihan mulla oikeesti ihan sairaan kauan niinku tottua japanilaiseen ruokaan. Koska ne mausteet oli niin erilaisia. Ja niinku, mä en vaan pystynyt. Mut nykyään mä pystyn ihan nauttimaan, ollut jotain kohta 4 kuukautta. Niin nykyään mä pystyn niinku nauttimaan siitä ruuasta. Et
mä oon niin iloinen, että mä pääsin sen niin kuin outouden yli. Ja niin kuin kaikki on nyt ihan hyvin. Mut se oli vaan se vaan kesti mulla ihan hirveän kauan, että mä totuin siihen. Koska se oli vaan niin outoa. Ja myös niin kun, täällä käytetään, tai siis täällä syödään tosi paljon leipää. Ihan hirveänlaisia, tai siis hirveästi erilaisia leipiä. Ja ne yleensä on huonoja leipiä. Tai siis niin kun ne maistuu ihan, ne on ihan ok. Mut ne on aina sellaista höttöstä, pehmeätä, semmoista, ei sellaista kunnon leipää. Mut mun onnekseni täällä on pari leipomoa lähettyvillä, joista joskus aina löytyy ruisleipää. Ja ne on mun niin kun elämän pelastuksia, että mä saan syötyä ruisleipää täällä Japanissa. Mä oon niin onnellinen siitä, että se on niinku 100% tai 70% se ruisleipä. Mä oon vaan silleen, yes, mun ei tarvi syödä pehmeätä mössöleipää, jossa ei ole mitään terveellistä ollenkaan, eikä se edes täytä. Niin ei sillä oikein hirveän, kun aamulla syöt joskus 7-8 aikoihin. Sitten kun lounas on vasta joskus 1 aikoihin, niin kuin koulupäivänä. Ihan hirveän nälkä ehtii tulla, kun sä oot aamulla syönyt vaan niin kuin ehkä 1 semmosen höttösen leivän. Ja vähän kananmunia tai jogurttia. Se ei ole hyvä juttu. Niin mä oon iloinen, että mä löydän täältä niin kun, olen iloinen, että täältä löytyy ruisleipää. Siis Suomessahan se menee silleen, että esim. Tofu, niin se on niinku lihan korvike. Mut täällä niitä syödään silleen niinku sekasi. Et se mua vähän hämmensi. Mut oikeastaan, no mä en oo hirveä tofu-fani. Mut oikeastaan silloin kun se sekoitetaan lihan kanssa, niin silloin se maistuu ihan hyvältä. Joten, niin. Kun me esim. Tehtiin koulussa jotain kastiketta, jossa oli niinku jauhelihaa ja niinku tofua silleen sekoitettuna. Se oli ihan sika hyvää se tofu. Mä olin vaan silleen, what? Mut mä oon ehkä vähän liian juurtunut tähän lihaan. Niin. Sitten jos niinku ostaa jotain, missä on hedelmiä, tai esim. Mansikat. Mä rakastan kaikkia mansikkajuttuja täällä, koska ne maistuu oikeesti mansikalta. Siis oikeesti kaikki, siis jogurtit, missä on mansikkaa, ne maistuu mansikalta. Niissä on siis täällä on niin aidot maut kaikissa. Se on ihan mahtavaa ja kaikki jälkiruot on aivan sairaan hyviä. Mut esim. Kaikki kakut, ne on jostain syystä tosi kalliita, mutta niinku kaikki muut niinku karkit ja tällaiset on tosi halpoja. Mutta siinä on myös se, että ne on niinku tosi pienissä paketeissa, ja joka mulle on vähän outoa, koska Suomessa kaikki on silleen niinku tällaisia karkkipusseja ja niinku suklaalevyt on näin isoja. Niin sitten kun täällä normaali suklaalevy on niinku tän kokoinen. Joten niin. Mut kaikki on tosi halpaa, mikä on tosi hyvä juttu, koska mä rakastan ruokaa ja no niin. Ja niin ruokaa yleisesti ottaen tosi halpaa täällä. Se on ihan sairaan kivaa, koska paitsi leivontatarvikkeita täällä ei oikeastaan hirveästi oo. Ja jos on, niin ne on aika kalliita. Ja se on tosi ärsyttävää, koska mä tykkään leipoa. Niin, mutta täällä ei hirveästi leivota. Mun host-äiti leipoo kerran vuodessa. Ja uunia ei juurikaan käytä. Mutta siinä on se, että uuni ja mikro on samassa. Joten niin, se helpottaa tosi paljon. Voi käyttää sitä mikroa käytetään tosi usein, mutta uunia ei. Ja mä oon aina joka käyttää sitä uunia. Ja myös hedelmät on todella hyviä täällä. Mut siinä on vaan se, että ne on ihan hirveän kalliita. Siis niin kun 1 omena saattaa maksaa reilusti yli euron. 1 omena. Ja aina jos nää tekee omenoita, siis jostain syystä, tai siis nimenomaan tekee omenoita. Siis jos mun hostajat ostaa omenoita,
sitten mä syön, niin se aina pitää pilkkoa. Ja lisäksi se pitää uittaa niin kuin suolavedessä, että se väri pysyy kunnossa. Mä vaan silleen, mä aion syödä sen heti. Mä en välitä siitä, että minkä värinen se on. Se maku lähtee pahemmaksi, jos sä uitat sen suolavedessä. Mulle tuli jotenkin niin hyvä fiilis, kun mä kuvasin tätä videoa. Mä en tiedä miksi. Ruoasta puhuminen aina pistää hyvälle tuulelle ilmeisesti. Mut mulle tuli tosi hyvä fiilis, kun mä tein tätä videoa. En mä tiedä. Mä en jaksa enää välittää yhtään mistään, eli tehkää mitä haluatte. Moi moi!